Tutustu hankehaaviin. Kun haluat tietää jotakin luonnonvara-alojen tutkimuksista, hankehaavista löydät vastaukset. Hankehaavin tarkoituksena on lisätä luonnonvara-alojen tutkimuksen näkyvyyttä ja löytyvyyttä. Hankehaavista on myös englanninkielinen versio. Hankekuvauksia tulee koko ajan lisää. Monet organisaatiot tuovat tietoa tutkimuksistaan hankehaaviin. Voit etsiä jo päättyneitä tai tällä hetkellä käynnissä olevia tutkimuksia. Helsingin yliopiston kirjasto koordinoi ja markkinoi palvelua. Kokeile ja ota käyttöön.